prescription meal for yourself. Take a shot, throw it up, but don't stop. Surprise, motherfuckers. Blind Channel tässä, moro. Meillä on ilo ja kunnia ilmoittaa, että me esiinnytään tämän kesän Ruississa. Samana päivänä julkaistaan meidän uusi albumi Lifestyles of the Sick and Dangerous. Osa levin biisistä soitaan ekaa kertaa just tällä keikalla. Tästä tulee ehdottomasti yksi kesän kohokohtia, joten nähdään Ruississa. Nähdään siellä.